Moro! Luomaharjun Kari tässä Kormusyhtyeestä, hyvää päivää. Nyt tällään juhannusviikolla niin on pakko pitkästä aikaa filmatisoida, tehdä semmonen fiilistely drumcami. Nimittäin syy on niin ihana, että nyt on rumpalilla joulu. Jack Shopin väki, kiitos Jaska, on lähettänyt mulle testiin tällaisen kaunokaisen oikein kunnon Zeppelin setin. Ja nyt olisi tarkoitus testailla tätä ja tsekata juhannuskuntoa. No niin, nyt ollaan kioskin takana ja katsotaan mitä tää pitää sisällä. Oikealta jalalta löytyy 22 pasari. Jalkojen välissä mulla on myös Jack Shopin virveli, tämä on ostanut aiemmin. 12 Tomi. 14 Tomi. Ja täällä vielä 16 Tomi. Eihän sitä muuta voisi sanoa kuin, että kaunishan tämä setti on kuin mikä. Suorastaan täydellisen näköinen. Mutta koska mä oon tottunut soittamaan puurunkosilla seteillä, niin tämä passorumpu ei mun mielestä soundaa vielä siltä, kun mä haluaisin. Niin testataan vaihtaa kalvo, lyödään vähän remoa tilalle ja tsekataan. Omasta mielestä pasarisoundi parani niin ainakin heti vähän omaan korvaan. Sellainenhan se pitää olla, että itsekin tykkää. Niin ruvetaan taas vähän leikkiä. Täytyy tilaisuutta käyttää hyväksi, että kun on saanut setin tällain rauhassa testailtavaksi, niin tämä kalvot kokeilen vaihtaa. Nyt on vaihdettu basari ja Scandinavian Music Instruments on lähettänyt mulle kasan Pearlin punaleimasia kalvoja, joita suosin normaalistikin, niin lyödään tällaisetkin tonne ja katsotaan
miltä se rupee soundaa vai meneekö huonommaksi. Mä en oo meinaa mikään virittäjä. Jotain parempaa. Nuo urbaanit valot sammuu aamun noustessa. Rikkinäiset sielut kerää itsensä kaduilta. Keskustasta bussilla pääsee pois. Aamun ekalla. Nyt kun tässä tätä kalvoa vaihdetaan ja Tomi on niin sanotusti framilla, niin tätähän kelepaa tässä ihailla. Eli tää on 12-tuumainen etutomi. Tähän on mukana myös ripustus. Mutta mä itse tykkään pitää näitä niin kuin etutomia tuossa virvelin jalassa. Niin sen takia ripustus ei ole nyt kiinni. Se on sellaisella komealla mustalla hardwarella. Perhanan tyylikäs se. Mutta mä vedän näin. Suosikkivaihe eli virittäminen. Tää on useimmiten tuskasta. Löysän lovia. Jos antais olla noin, niin ei häirittis liikaa muita. Mä oon nähnyt, että noi oikeet rumpalit tekee näin. Ruvetaan hifistelemään näitä lattiatomeja. Mulla on tapana aina vetää kaikki ruuvit ensin sormilla samaan kireyteen ja sitten vähän painella tuota kalvoa. Ja sitten ruveta fiilistelemään, että koska se kuulostaa hyvälle. Tähänkin on miljoona tapaa virittää rumpuja. Ja mulle nytkin moni sanoisi, että älä tee sitä noin. Mä teen. Oho. Siinä on Luomaharjun poika heti lirissä, jos tota alakalavuokin tarvii mennä säätelemään. Sitten on niinku liian monta liikkuvaa osaa meikäläisiä. Paljon kivempaa, kun vois vaan lyödä ja pyöritellä kapulaa ja elvistellä ja leikkiä rumpali. Mä meinaan vahvasti epäinen on se ensimmäinen kulak. Aikoinaan on siellä luolassa ruvennut sitä rumpua hakkaan, niin kutsuu heimoa syömään ja tällainen nuotion ympärillä pailattu rummun tahti, niin ei kukaan sanonut sille, että viritä toi. Lähetään näillä kokeille. Tää on taas vähän tämmönen Luomaharjuvire. Meikäläisille on posti tuonut paketin. Ja mulla on aika hyvä fiilis jälleen kerran. Komppisorvaamosta Balbexia omalla printillä. Näillä kelepaa nuijia. Pistetään työkalut tonne kapulapussiin, niin ei huku.
täytyy sanoa, että kun kalvot vaihto, niin tää setti niinku heräs mun korville sellaiseksi kuin mä toivoinkin. Se on vähän, ainakin mulla on semmonen vika niinku itsessäni, jonka tiedosta, että jos mä oon tottunut johonkin, niin sen pitäisi olla aina samanlainen. Niin tollain puusetistä siirtyy tämmöiseen akryylisettiin, niin eihän se nyt voi se soundi olla sama. Mutta nyt, kun mä vaihdoin samat kalvot, mitä mulla on muissa seteissä, niin nyt ollaan niinku lähellä sitä, millaisena mä haluan tän setin kuulla. Ja mä oon aika pirun tyytyväinen. Unissa kemeliäkin voi saada aikaan.